Moikka täältä Väiski TV. Moikka munkin puolesta. On ollut aika vaihtelevia säitä. Katsotaan, mitä viikonlopuksi on luvattu. Kerro meille, Matti, mitä on säässä. Moikka täältä säästä. Perjantaina on pilvistä ja poutaa. Perjantain päivän pituus on noin 13 tuntia. Lauantaina taivaalla on melko selkeää, mutta iltapäivällä pilvet alkavat tulla esille. Sunnuntaina taivaalla on selkeää koko päivän ja illalla aurinko alkaa tulla esille. Hyvää päivän jatkoa kaikille. Onpa pilvistä. Mitäköhän tekisi? Mä ainakin ajattelin lukea. Mitä sinä luet? Luen pottereita. Minäkin tykkään niistä. Mennään katsomaan, mitä muut lukevat. Mikä on sun lempikihja? Harry Potter ja viisasten kivi. Onko sitten tehty elokuvaa? On. Mikä on sun lempikirja? Tietokirjat. Miksi? Niistä löytyy hyvää tietoa. Luetteko te tarpeeksi omasta mielestänne? Joo. Joo. No kuinka paljon te sit luette? En yhtään. Kerran vuodessa. Milloin sä luit viimeksi kirjaa? Noin viikko sitten. Viikko sitten? Mitä kirjaa? Kepler 6.2. Risto Räppäjää. Mitä kirjoja sä luet? Enimmäkseen Harry Potteri. Harry Potteri. Mäkin luon Harry Potteri. Miksi just niitä? Mä tykkään niistä. No on kivoja. Ne on kivoja pitkiä. Onks teillä pulpettikirjaa? Ei meillä ole tällä hetkellä. Ei. Onks teillä ollut pulpettikirjaa? Joo, on meillä viime vuonna. Joo. Mikä on sun lempikirjas? Neropatin päiväkirja. Miksi? Koska siinä tapahtuu kaikenlaista. Onpa kivoja kirjoja. Niinpä, vaikka luetaankin. Osataankohan me kuitenkin tämän viikon Einstein? Se selviää, kun Reeta kertoo Einsteinin. Matkustaja myöhästyi lentokoneesta ja huitoi juostessaan kahdella matkalaukulla. Toisesta matkalaukusta putosi 45 vaatekappaletta ja toisesta 3 kertaa enemmän. Kuinka monta vaatekappaletta yhteensä putosi lentokoneesta myöhästyneen matkustajan matkalaukuista? Olipas vaikea Einstein. Taisitko sä, mikä sen vastaus on? En mäkään oikein tajunnut, mutta tässä oli tämän viikon Väiski TV. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka! Mä ainakin ajattelin lukea. Vaikka luetaankin. Osataankohan me kuitenkin? En mäkään oikein tajunnut, mutta tässä oli tämän viikon Einstein. Ei vaan. Harry Potter ja viisasten kivi. Onko sitten tehty elokuva? Kerran vuodessa. No kun toi sanoo kerran vuonna. Luetteko te paljon omasta? Onks teillä... Ei mä kysyä. Onks teillä pulpettikirjaa? Ei meillä oo, mut kyllä... Eiku... Ota, mä eli... Lueeko sä paljon kirjoja? En. Minkälaisia?